Terve. Mulla oli aika tänne personal trainer. Yes, ihan mahtavaa. Olihan sulle tää meidän konsepti tuttu. Meillä täällä Plexiassa nimittäin treenataan ihan fernetin makuisuus. Yes, joo, mennäs katsomaan. Niin kuntosali tää ei saa olla auki, mutta baarithan saa. Aivan. Niinpä me on yhdistetty täällä Plexiassa oikein kunnolla treenaaminen ja huolella värnääminen. Niin just. Tässä on meillä tää lekanvetopiste ja tuossa ylhäällä olikin ne juoksukaljamatot. Onks mun siis pakko ryypätä? Oh. Jos sä haluut tuloksiin, niin pitää nostaa malja ja repii pelti. Tänään meillä on jalka, käsi ja pääpäivä. Tähän treeniohjelmaan kuuluu 3 sarjaa. Maastavetosarja, sit huomenna korjaussarja ja katsotaan joku kiva Netflix-sarja. Ja nyt siitä kaverille pitkä siitä kyllä. Jaksaa, hyvää. Ja nopea pysähdys tiskille, tilaa salmari. Noin, ja kaverille aivan mahtava. Tässä kymppisäkkitreenissä nousee hyvin syke ja kestävyys kasvaa. Noin, otat sieltä sitä hyvää, jes. Ja nyt niitä intervalleja. Siitä noin pitkää, lyhyttä. Pitkä, jaksaa. Ja muista hengitys. Hyvä. Muutama sentti vielä. Ja nousee. Noin. Meidän palveluhan kuuluu sit vielä saunatilat, jonka kautta voi mennä grillille. Onks mun pakko käydä suihkussa, jos mä en edes tullut känniin?